Tosiaan meillä ei ole lapsia, mutta me hommattiin 5 vuotta sitten koira. Ja idea meidän koiraan lähti oikeastaan meidän naapurilta. Meidän naapurilla ei rottweiler ja se oli joku tän kokoinen. Mä oon lyhyt, mulla on perspektiivivika. Se on joku tän kokoinen. Se on just sellainen, mistä niinku lapset näkee painajaa. Semmoinen, mistä voisi tehdä kauhuelokuvan. Miettikää semmoinen musta, terävät hampaat, piikkikaulapanta, verta valuu silloin syntymästä asti, ollut vesikauhu ja sit sen nimi on Lilli. Mä kysyin siltä 5 vuotta sitten meidän naapurilta, että miksi sen nimi on Lilli? Ja se sanoi, että kato, pitää antaa kiva nimi, ettei lapset pelkää. Ei, sellaiselle pitää kuin semmoinen nimi, mikä herättää pelkoa ja kauhua ihmisen sielussa ja sydämissä niin kuin Isis tai Päivi Räsänen. Ja minä ajattelin, minä pistän paremman. Mä pistin paremman. Se hommattiin koira, me hommattiin kunnon koira, oikea koira. Meidän koiran nimi on Rambo. Ei Rambo, vaan Rambo. Se vaatii tämmöisen äänen toiston, että sen nimen voi sanoa. Miettikää, kun mä menen koirapuistoon, mä vedän pakun siihen ja ensin tämmöiset kajarit ja sen jälkeen Rambo. Tuli. Rambo, se on peto, se on tappa, se on murha ja se on tän kokoinen kokkerspanieli. Saiko Olli päättää rodu? Ei saanut. Saiko Olli päättää nime? Onko se edelleen Rambo? Ei ole. Se on 5 vuotta totellut nimeä Peppi.